Minä olen Saija Luukkanen, olen Oulun yliopistossa kaivannaisalan yksikössä, eli teknillisen tiedekunnan kaivannaisalan yksikössä yksikön johtaja ja toimin myöskin rikastustekniikan professorina. No itse asiassa aikanaan kun kävin lukio-opintoja, minua kiinnosti hyvin moni asia ja silloin oli vähän kahden vaiheella, että lähdenkö lukemaan kieliä yliopistoon vai lähdenkö lukemaan jotain tämmöisiä luonnontieteellisiä tai teknisiä aiheita. Ja itse asiassa tämmöinen käytännöllisyys voitti siinä. Totesin, että varmasti jos me lähden lukemaan luonnontieteitä, niin mulla on todennäköisesti paljon laajemmat ja paremmat mahdollisuudet työllistyä. Ja etenkin, koska myöskin nämä aiheet kiinnostivat minua kovasti. Lähdin lukemaan kemiaa ja fysiikkaa ja matematiikkaa yliopistoon, eli sitä kautta olen sitten myöhemmin tekniselle uralle päätynyt. Mutta sitten yliopisto-opintojen aikana oma professorin ja oma väitöskirjatyön ohjaajani myöhemmin oli hyvin persoonana, hyvin innostava. Eli vaikka aihe tuntui aina välillä tietysti vaikealta, niin kuin voi kuvitella, mutta joka kerta sitä motivaatiota löytyi sitten ja hän onnistui myöskin saamaan meille hyviä mielenkiintoisia projekteja, missä me saatiin olla teollisuuden kanssa tekemisissä. Ja tämä totta kai entisestään kannusti ja motivoi. Eli näin sitten käytännössä sitä, että mitä hyötyä siitä tutkimuksesta, mitä tällä alalla tehdään, niin oikeasti voi olla käytännön elämään ja ihan käytännön arkipäivän elämään hyvin, hyvin monella ihmisellä. Eli se entisestään sitten innosti ja inspiroi alalle. Ja täytyy sanoa, että taaksepäin kun katsoin, niin en todellakaan ole katsonut sitä, että jätin ne kielet, koska kieliä on päässyt treenaamaan tässä ihan tarpeeksi työn ohessakin. Et tein ehdottomasti oikean valinnan. Väittelin fysikaalisen kemian puolelta, mutta työn puolesta sitten ajauduin Outokumpuun, jossa oli geologian tutkimuskeskuksen rikastustekniikan laboratorio. He etsivät sinne kemistiä ja sinne sitten menin. Ja koska alan insinööreistä oli pulaa, ne siellä paikalla olleet kokeneet insinöörit rupesivat minusta sitten koulimaan rikastusinsinööriä. Ja sieltä sitten sain tämän erinomaisen opin ja erinomaisen teollisuuskytköksen plus sitten kaikki tämmöiset verkostot alalle. Siellä oli noin vaille 10 vuotta, jonka jälkeen lähdin Ranskaan töihin jo muutamaksi vuodeksi tuonne sementtiteollisuuden pariin. Tämän jälkeen minut sitten houkuteltiin konsulttihommiin, eli olin konsulttina pöyryllä. Ensin Suomessa, Mining and Metals liiketoimintayksikössä, ja he halusivat laajentaa myöskin tätä kaivospuolen insinööritoimintaa laajemminkin, eli lähdin sitten Peruun, olin Perussa myöskin tätä toimintaa käynnistelemässä, jonka jälkeen minulle avautui tilaisuus tulla sitten tutkimuksen pariin, eli tämä rikastustekniikan professuuri oli avoinna Oulun yliopistossa, ja sitä sitten hain, ja koin sen tärkeänä, että tälle alalle on saatava innostettua nuoria opiskelijoita paljon ja tämä koulutuspuoli erityisesti minua kiinnostaa ja pidän sitä hyvin tärkeänä, niin sen takia sitten päädyin yliopistolle ja missä roolissani nyt olen. Nykyisessä työnkuvassani tosiaan mainitsin alussa, että olen kaivannaisalan yksikön johtajana ja sitten rikastustekniikan professorina. Eli rikastustekniikan professuuriin kuuluu vastata koulutuksesta ja vastata tutkimuksesta, mitä meidän rikastustekniikan ryhmässä tehdään, eli käytännössä opetan. Opetuspuolella olen vahvasti jotenkin suunnittelemassa sitä opetusta myöskin. Ja tutkimuspuolella ohjaan väitöskirjatyöntekijöitä ja pyrin tietenkin itsekin opiskelemaan tutkimukseen sen verran kuin voin, mutta aika on tietysti aina rajallinen ja sen takia pyrin, että me valitaan sitten hyvät tutkijat meidän ryhmään, jotka sitten sitä tutkimusta, käytännön tutkimusta eteenpäin pystyvät viemään. Yksikön johtajana muutenkin pitää vastata taloudesta ja tämmöisestä hallinnointitoimesta. Eli se, minkä takia me pidän tästä työstä, on se, että se on niin äärettömän monipuolinen ja opetuspuolella erityisesti tykkään olla, koska sitten pääsee tekemisiin opiskelijoiden kanssa ja heidän kanssaan juttelemaan ja oppimaan itsekin sitten taas puolestaan heiltä monia asioita. Haluan kehittää tätä meidän yksikön toimintaa. Kaivannaisalan yksikkö Oulu Mining School on vielä kohtuullisen tuore ja nuori, eli olemme vielä jollakin tavalla käynnistysvaiheessa. Eli me haluan itse kehittää toimintoja ja saada innostettua nuoria alalle enemmän. Koulutukseen liittyvät asiat, ne me koen sen verran tärkeäksi, että me luulen, että tässä jatkossa siihen panostetaan enemmän.
Toinen tutkimuspuolella, mikä on tärkeä aihe ja mitä myöskin pitäisi tuoda näille nuorille enemmän esille tässä, että kaivannaisala kuitenkin hyvin, on hyvin olennaisen tärkeä tämmöisen tulevaisuuden teknologian pohjana, eli käytännössä kaikki akkuteollisuus, vihreä teknologia, sähköautot, kaikki tarvitsee lukemattomia määriä metalleja ja mineraaleja. Ja sitä osaamista ja sen puolen tuntemusta, eli että miten pystytään kaivannaistoimintaa tekemään erityisesti entistä kestävämmällä tavalla. Ja myöskin sitten, että miten näitä samoja menetelmiä voidaan sitten soveltaa kiertotalouteen liittyen. Eli tämmöisiä tulevaisuuden kehityskohteita tutkimuspuolella on hyvin paljon. Tai ennen kaikkea meidän pitää saada hyviä osaajia alalle ja näin sen, että tulevaisuudessa se on minulla se tärkein tehtävä nykyisessä roolissani. Kun tulin taloon 5 vuotta sitten yliopistolle, meillä oli tämä kaivannaisalan yksikkö oli ihan alkutekijöissä, eli siinä mielessä on päässyt tekemään tämmöistä pioneerityötä ja siitä me olen ollut erittäin tyytyväinen. On ollut ilo nähdä sitten, että on saatu sen hyviä tutkijoita, hyviä väitöskirjatyöntekijöitä ja tämmöiset on semmoisia kiitollisia asioita, joissa olen kokenut olevani vahvasti mukana. Kokonaisuutena sanon, että minulla on melkein pelkästään positiivisia kokemuksia. Minut on otettu hyvin vastaan, niin kuin kerroin tuossa alussa, että miten ajaudun rikastustekniikan pariin, niin oli se, että minua opetti kokeneet miehet ja he ei missään vaiheessa kukaan heistä epäillyt, etteikö tästä tämä sujuisi aivan hyvin. Eli siinä ei todellakaan sukupuoli noussut esille. Olen hyvin paljon pitänyt itse asiassa siitä, että työyhteisössä on aina ollut sekä miehiä että naisia, koska se on semmoinen tasapainottava tekijä aina, kun on hyvin erilaisia ihmisiä. Minä en itse näe, että sillä olisi mitään merkitystä, onko kyseessä miespuolinen tai naispuolinen. Ja STEM-alalla pitäisi olla enemmän naisia. Meidänkin opiskelijoista ihan selvästi valtaosa on miespuolisia. Monesti naispuolisilta ihmisiltä löytyy toisenlaisia valmiuksia, ehkä toisenlaisia näkemyksiä, toisenlaista tarkkuutta tiettyyn tehtäviin. Niin tämmöisissä tasapainoisissa työporukoissa on hyvä, kun siellä esiintyy tasapuolisesti erilaisia ihmisiä. Se on semmoisen hyvän ja tuottamuksellisen tuloksenkin kannalta erinomaisen tärkeää, että opitaan näkemään toisia ajatuksia ja toisia vaihtoehtoja ja toisenlaisia mahdollisuuksia. Eli tämmöisen, kuten sanoin, diversiteetin kannalta olisi hyvin tärkeää, että saataisiin tyttöjä innostettua alalle. Kaivannaisalalle, eli kaivosrikastustekniikkaa lukemaan, kannustan tyttöjä erityisen paljon. Jo tietysti ihan käytännölliset asiat, että työllistyminen on lähestulkoon varmaa ja työpaikat ovat hyviä, mielenkiintoisia, työtehtävät mielenkiintoisia, mahdollistaa hyvin monenlaisia eri tehtävään tämä koulutus. Tai ennen kaikkea, jos haluaa olla mukana kehittämässä tulevaisuuden maailmaa ja vihreätä teknologiaa, akkuteollisuutta ja varmistamaan sitä, että kaikkia näitä toimitetaan ja tuotetaan kestävällä tavalla, niin ilman muuta tämä on se ala, johon kannattaa hakeutua.